mä tykkään autoista. Super. Urheiluautoista ja avoautoista. Tykkään luksusesta. Olla jahdilla ja mennä hienoilla autoilla. Ja monet suomalaiset luulee, että me ollaan vähän pinnallisia, ja kun se ei ole se kuori pelkästään. Että. En tiedä, onko talenttia yhtä paljon kuin esimerkiksi Jenni Vartiaisella. Suomen täydelliset venäläisnaiset. 24. elokuuta alkaen Livillä.